Erilainen yö ja aamu taas. Kana näitäkin ollut. Täällä on tullut verhot alas. Kello on pikkasen yli 5. Mä tuli kämppää. Olisiko ollut siellä puoli neljän pintaa aamuyöstä. Kello oli jotain 11 pintaan, piti lähteä viemään vaimo kylän sairaalaan. Ei saanut hengitettyä taas. Kertynyt nesteitä keuhkoon. Sieltä ne lähetti jumpoon isolle kirkolle, ajoin sinne yöllä. Ja sieltä sitten takaisin jotain 3-4. Olen nukkunut vissiin puoli tuntia. Täytyy lähteä heittää alivuokralainen sinne seuraksi. Dialyysikoneet ja mitä se nyt sitten tarvitsee. Voisi laittaa riisin lämpenä. Jos ei mitään muuta, niin koirat saa sapuskaa. Sitten kun mä tuon. Sitten mulle sanottiin, että mennään 6 sinne. Alkaa tulla kirkkoon. 6 pitää sinne mennä. Täällä meinaa taas tareta. Sanotaanko näin? Tämä sairaala on kyllä sellainen paikka, että täällä ei nyt hirveästi ole tilaa. Joo. Eli tosiaan kävi heittämään salivuokralaisen nyt seuraksi ja roudasin dialyysikoneen tänne sairaalalle ja nämä on tarkentanut selkeästi, ketkä tänne saa parkkeerata. Aina sanoo, että mä käyn hakemaan näitä nesteitä. Niin pääsee tänne sisäpihalle, missä on työntekijöiden parkki ja niin edespäin. Nyt oikein ovat alkaneet kirjoittamaan sitten lupalappuja. Tää tykävä, ei me nyt oikeesti olisi tarvittu lisää noita nesteitä, mutta otettiin nyt sit kyyti. Kyytiin nyt sitten, ne ovat tyytyväisiä näkevät, että Kuitunen kävi ottamassa nesteitä niin kuin väitti. Tosin sillä reissulla meni melkein 3 tuntia. Ups. Joo, siellä nyt on väitetysti kauniimmalla osapuolella ne. Siellä on putket kurkusta keuhkoihin ja niitä nyt on eilen ja vielä kai tänäänkin vähän tyhjennetty. Ikävän näköinen toimenpide. Sieltä rassataan vähän niin kuin nuohoja, niin ne rassaa keuhkoja ja putkeja tuosta matkalta niin semmoisella mini-nuohamisvälineellä.
Mut suut virkulta toi. Nyt vaikutti kuitenkin, että kommunikointi on vähän aina hankalaa, kun toinen ei voi puhua. Et menee sitten kirjoittamisella ja sitten kun toinen ei suostu hyväksyä sitä, että pitäisi käyttää niin jonkinnäköisiä laseja, niin eihän tuo meikäläisen puhelimella varsinkaan näe mitään kirjoittaa. Kello on 10 nyt. Tästä ne painellaan kotiin, ruokitaan koirat ja katsotaan, pitääkö lääkitä koirat. Nyt siellä oli taas uros koirilla hieman tappelu syystä tai toisesta eilen. Ja meidän piraattikoira nyt on ollut vähän sitten eilen illan ja näytti aamulla olevan vähän väsynyt. Täällä alkaa todennäköisesti jossain vaiheessa satamaan. Vähän sen näköistä. Tos tässä autossa tietenkään minkään näköisiä telineitä. Tää, me käytettiin tää itse asiassa eilen jälleen. Se kävi tossa. Oliko viime viikolla, niin auto kävi ilmastointihuollossa ja meni pari päivää, niin ei mitään taas, ei ilmastointi toimi, niin eilen se tohi ajettiin siitä, niin käytettiin se siinä ja kaveri taas sanoi, että se on korjattu ja saman tien sitten eilen, kun ajeli illalla, niin ei tuu ilmastoinnista kylmää, ei. Mä en kyllä usko, että mä tänään jaksan sinne mennä. Mä en nyt saa nukuttua. En mä nukkun. Onnistuinkohan mä varmaan jonkun 20 minuuttia torkahtaa. Eikä tässä nyt on valvottu taas sit melkein. Tai no, tässä on valvottu yli 24 tuntia putkeen tässä vaiheessa. Ja punaisi. Mutta toisen, ei ensimmäisen. Itse asiassa näissä valoissa on saanut sakko. Oli väärin ymmärrys joku aika sitten. Ei tässä nyt kovin kauaa. Tekään tästä aikaa. Oli valoissa, oli ensimmäisenä punaisissa. Takana oli ambulanssi, valot ja pillit päällä. Ja ymmärsin poliisi siinä kun suhui, että se tarkoitti, että Kuitunen liikkuu siitä, mä liikuin, mutta ei se tarkoittanutkaan sitä. Yritin selittää, että joo, pahoittelen. Mä ymmärsin, että sun käsiliikkeet tossa noin mun edessä, niin ihan väärin Tai mä yritin, olisin halunnut sanoa sen, mutta aina kun mä avasin suun, niin no. Niin, mut no. Jot, siitä tuli kallissa. Se oli 1000 pattia. Tosin sitten mä hukkasin sen lasku. Mä en tiedä mitä sille tapahtui. Mä epäilen, että apina teki sille jotain. Se näytteli sitä äitilleen ja mä sanoin, että laita sinne mistä otit sen, mutta ei sitä löydy. Kas et joku joskus käräjöi 1000 pattia. Niin, painutaan kotiin, ruokitaan ja lääkitään mahdollisesti koirat ja en tiedä, voi olla, että tulee ehkä otettua päikkärit. Vähän sellainen. Mä nyt yritän päästä ajelemaan tässä näin kotiin nukahtamatta. Toivotaan ainakin näin. Käydään ottaa kahvia matkalla taas, jos alkaa tuntua vaikealta. Ettekö te ole nähnyt farangia auton ratissa? Kaame kyyläminen. Mä otan ikkunat kiinni. Tosi tänne läkähtyy nyt jo. Vähän aikaa. Kuitunen jatkaa tohon suuntaan. Tuleeko kolari?
pitää hommata. Vakuutusella on. Pitää taas laittaa molempiin autoihin telineet. Mä otin ne pois tuossa noin yhdessä vaiheessa, mutta täytyisi laittaa takaisin. Se on aika haasteellinen tehtävä. Imukuppi. Tsuk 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 tsuk. Ikkunan kiinni. Täällä pyörii. No, mä keskityn ajamiseen. Joo. Tultiin kämpillä. Mitäs se oli? Se oli jotain puolen päivän pintaa. Itse söi vähän sen jotain. Oli 7-Eleven amppari. Söin sellaisen. Poltin sen pannulla mustaksi. Jee. Tein koiran sapuskat, ruokin koirat. Kävin suihkussa. Ja sitten menin tuutiin pariksi tunniksi. Ja nyt mä sain sitten soiton, että hei, että sairaalalla ei ole dialyysinesteitä, että tuotko tänne näin. Ihan varma. No, siinähän se päivä sitten menikin. Kuitunen. Otti tosta. Sen kolme laatikkoa tuohon auton perälle ja laitoin riisit porisemaan koirille ja varmaan paistan koirille sit riisin kanssa nakkeja, kun mä tuun jostain takaisin. No, siinähän tää päivä meninkin. Tästä nyt menee ajallisesti kuitenkin vähän ruuhkasta riippuen, niin se on joku semmonen 40-60 minuuttia ajat sinne sairaalalle ja takaisin. Kello on nyt puoli viisi. Tästä ajaa sinne ja takaisin ja niin edespäin. Ollaankin jo. En mä nyt kuule halaa sua. Pitää lähteä. Aina pitää ottaa. Sitten ollaankin jo alkuyössä. Eipä en tarvittanut tehdä mitään. Katsotaan. Mitä tapahtuu huomenna? Päivä sairaalassa 2. Sairaalassa nyt on vietetty. Pahoittelen tätä. Sairaalassa nyt on vietetty 3 yötä. Tämä nyt on toinen päivä. Joo. Tuli taas tossa vähän aikaa sitten soitto, että tarvitsee tiettyjä lääketabletteja. Ja yllättäen niitä nyt ei taas löydy sairaalasta eikä lähimaastosta, eli en tiedä nyt, keskusteleeko rakas vaimoni alivuokralaisen kanssa, joka siellä nyt pitää seuraa. Niin sanotusti pitää seuraa vaimolle, että keskusteleeko nämä nyt kaksi ollenkaan, koska nyt apina ja apinan isosisko apina kävi ostamassa lääkkeet tuolta Kuitusen puolesta. Kuitunen lähtee nyt sit kuskaamaan. Kello on 1, joten voidaan käytännössä sanoa, että tää päivä on taas työn osalta melkein taputeltu.
tässä nyt yrittänyt. No, laita siitä. Mä heräsin myöhään, eli kello 9. Mä ajattelin, että mä nukun mitä mä nukun. Kello 9 mä olin ylällä. Siinä aamutoimet ja kahvi naamaan ja sit alettiin laittaa pyykkiä ja minkähän takia meidän ikkuna on taas sisäpuolta paskanen. Siivoileen tiskaamaan ja mitä nyt tos sitten kämpässä voi tehdä. Täällä nyt on satanut onneksi taas eilen ja viime yönä, niin ei tarvitse nyt kasteluita miettiä. Rikkakasvillisuuden myrkytys pitäisi tehdä. Mä en te luota, että noin mukulat sitä pystyy yksinään tekemään. Vaikka nyt sanoisikin, että nyt perkele teette. Tässä menee oma aikansa sitten, kun säätää nämä lähtötoimet. Ja ne tarkistaa, että lääkkeet on. Nyt sitten ajellaan. Ajellaan nyt sitten sinne Schumbonin sairaalalle ja me pistää vähän aikaa, että kivahan sen tuo omaa kultaa nähdä, mutta tää nyt, se nyt on tunti suuntaansa. Matkallisesti nyt niin hirveä, mutta sitten kaikki noin ruuhkat ja nämä pikkutiet, että ei näissä nyt vedetä niin kuin hirveätä rallia. Mut voidaan vetää kyllä, se nyt ei ole hirveä fiksua. Kenenköhän koira täällä on vapaan? Koirat. En suosittele, että mettänä kanssa sinne meikäläisen plantaasin suuntaan. Siellä voi tulla könny. Anteeksi. Kuitusen rouvan plantaasilta. Olisiko yhtään parempi? Ei ollut naama edessä. Me ollaan siellä jotain 2.5 pintaan. Siinä jos pisee vaikka tunnin verran, ollaan 3.45. Tullaan takaisin, ollaan 4:30, mutta mun täytyy kuitenkin käydä tossa tehtimässä. Ai niin, Kuitunen unohti ottaa sitten koirien sapuska. Koirien sapuskat sitten sulamaan jääpakastimesta. No, muistinpahan laittaa ainakin reisit kehumaan. Tosiaan hakeen noin kissan kuivamuonat ja katselin, jotain siivousvälineitä, niin varmaan 6-7 pintaan kämpillä. Ja sitten siinä on vaan aikaa, vois hoitaa nyt noita tiskejä, saa näinkin pois tänään ja lattioiden putsaukset. Ja sitten vois varmaan vaikka katsoa jonkun leffa tai pelailla vähän aikaa. Huomenna uudestaan. Katsotaan, kuinka hyvin Kuitusen arviot pitää paikkansa. Tosin sit varmaan, no, en tiedä. Eilen mä yritin kovasti saada taas selkoa tilanteeseen, miksi tää nyt on aika pienen ajan sisällä toinen kerta, että kun parempi joutuu sairaalaan sillä syyllä, että ei pysty hengittämään. Ja se molemmilla kerralla semmoista alkaa siinä, ei kurkkuimia, mutta se on vaan keuhkot niin kuin jotenkin. Ensimmäisellä kerralla niin siinä oli kertynyt nestettä keuhkoihin, ok, nyt siellä ei kuulemma ollut nestettä keuhkoissa ja lääkäri nyt antoi kaksi vaihtoehtoa, mitkä on siis ihan ok. Ensimmäinen oli allergisuus esimerkiksi kissoille. Meillä
kissa tykkää nukkua rouvan ja kuitusen välissä. Täysin mahdollista, mutta en mä tiedä. No, kai se voi sitten ajan saatossa niin kehittyä. Mä nyt kuitenkin näitä elukoita ollut vuosia. Vaimolla on ollut elukoita niin ennen kuitustakin. No, se on vaihtoehto yksi. Toinen vaihtoehto, mitä sitten sanottiin, että on astma. Se on täysin mahdollista, sekin. En tietenkin pääsääntöisesti täällä landella ilman, että on melko puhasta, mutta sitten kaikki nämä spreijailut ja miten jätteet hävitetään ynnä muuta, niin täysin mahdollista, että sit sekin on kehittynyt tässä vuosien saatossa. Ok, mutta näihin kumpaankaan, ei tämän allergian eikä astmaan, niin siihen ei ole tehty nyt mitään testejä. Mä ymmärsin, että keuhkot taas kuvataan, ellei eilen kuvattu. En usko, että eilen, mutta minä tiedän. En puhun. Mutta ei, niin kuin testejä ei ole tehty, ainakaan nyt eilisen eikä ymmärtääkseni tämän päivän aikana, ei astmaan eikä allergiaa. Joten mulle niin kuin tuli heti ensimmäisenä mieleen eilen, että onko mahdollista, että lääkäri nyt ei taas vaan tiedä. Tietenkin nämä olisi ihan kiva sitten saada eteenpäin, että jos ei ole tehty testejä eikä puhuttu, että tarvitsisi lääkitystä esimerkiksi astmaan, astmapiippuun tai mitään muuta, niin että niin kuin tällaista niin kuin pysyvien ongelmien kanssa, kuten pumppuvika tai munuaisvika, niin näiden kanssa oppii elämään. Itse asiassa jos rouvan puolesta pystyn puhumaan, mutta omasta puolesta, niin ei noin nyt tuolla takaraivossa, normaalissa arjessa, niin hirveästi kolkuttele. Kyllä ne niin kuin tiedostaa. Tiettyjä valintoja pitäisi tehdä aina parempaan suuntaan, mutta ei se ole semmoinen, niin kuin, että stressaa sitä. Ne on mitä on. Sillä mennään mitä on. Mutta sitten tulee tällaisia niin kuin äkillisiä, niin kuin nyt täältä ei pysty hengittämään, niin nämä nyt ei ole hirveän kivoja. Nyt sanoin, että muutkaan vammat olisi hirveän kivoja, mutta tällainen, että niin kuin yöllä heität vaimon autoon ja toinen pihisee vieressä ja haluaa pitää kädestä kiinni, kun yrität vetää tällainen näitä teitä menemään toista sataa, että kerkee sairaalla ennen kuin toinen kuukahtaa ihan täysin, niin niin mieltä ylentäviä asioita ei oo silleen, että jos täällä hautajaiset vai häät, ilmaiset sapuskat kuitenkin tulee kuokkimaan. No ilmaiset kai sitä kehtais antaa pari sataa patia. Ja nyt tässäkin niinku monasti sanonut, enää niin kuin hommat plantaasilla, niin näin niin kuin lopu tekemällä kesken. Ja nyt sanoin, että Puitunen välttämättä hirveästi tuolla plantaasin puolella olisi tänäänkään pomppinut, mutta tämä nyt aikaa menee tietyssä mielessä ihan hukkaan. Pääsisiköhän noilla bensoilla niin sairaalalle ja ainakin osa matkaa takaisin. Toivotan näin. Ajellaan netistä. Tuohon matkan varrelle on tullut nopeudenvalvontakameroita aika paljon. Tästä meiltä, niin tuohon Sumpoonin kaupunkiin.
suurin piirtein oppinut, että missä nämä on, mut siitä huolimatta. No. Skamma ottaa bensa. No, kuitun ajelee, niin ihmetellään mitä tapahtuu tänään, huomenna, ylipäätänsä. Pannunko? Tiippaa jo. Mutta kuinkin ollaan siinä aikataulussa, mitä laskeskeli. Rouva, rakas vaimo, mikä nyt särähtää enemmän kenenkin korvaan, niin vaikuttaa nyt ihan hyvältä. Eilen oli aamulla jo otettu kaikki hengitysputki. Ne aparaatit pois kurkusta, mitä nyt oli. Ja nyt hieman happea antavat lisänä, mutta lääkäri sanoi, että kaikki ok kuulemma. Mikä sinänsä nyt on hauskaa, että kaikki on ok, ja tämä nyt on toinen kerta, kun ollaan pikareissulla sairaalassa, ettei pysty hengittämään. Mut kaikki ok. Niin. Kello tuli juuri 3, ja tunti kylille, ja mä käyn hakemaan sieltä koirille sapuskaa, kissoille sapuskaa. Oli lähikauppani, missä on kotitekossapuskaa myynnissä tuossa sairaalassa, mitä puhuin. Siitä jotain sapuskaa otin itselleni. En oo vieläkään tänään syönyt mitään. Saa hoidettua nämä ostokset ja kämpille, niin kai sinä vois sitten itse syödä. Katso, jos ottais jotain sapuskaa. Tai no joo, en mä tarvitse. Jos toi nyt ei riitä, haluu vielä myöhemmin syödä, niin mulla löytyy paketti nuudelia. On siellä jotain possuukin. Elämä on. Kuitenkin johtaa vieläkin universumia. Kuitenkin oli pessimisti ilmeisesti tänään 1,5 tuntia, mitä mä arvioin ainakin. Kello on 4:30.
Mä oon kämpillä. Kaikki ruokaostokset koirille ja muuta on suoritettu, joten nää löytyy sairaala minimarketista. Se on jonkinnäköinen, en tiedä. Oli kivan näköinen, niin otin siinä katkarapuun ja olisiko kananmunaa. Saan kananmunapainotteen. Tämä maksoi 50 pattia, eli semmonen euro. 70. Sitten no possua. Ylikypsää oikein kunnolla keitetty. 35 pattia, noin euro. Sitten kananmunia, siellä on silikastikkeet. Nämä on 30 pattia, eli noin pyöreästi euro. Kananmunapainotteinen tällä kertaa näyttää olevan, mutta se on semmoinen 4 euroa lounas kautta päivällinen. Syödään tää, katsotaanko enää ennen nukkumaan mentäessä nälkä. Jos ei mitään, niin sitten nää vaikka syö. Keu eat. Tsupa aina nälkä. Sulla on aina nälkä. Tudu on vähän silleen 50-50. Kissaruoka maistuu. Kuitunen murkina. Ja ilmeisesti meikäläisen vartiokoira. Sarjassa päivä 3 vaimosairaalassa, kuulemma huomenna pääsee pois. Apina serkku lähtee kuulemma mukaan. En taas tiedä miksi. Tää on toisaalta aika turha reissu mun mielestä taas, mutta mennään nyt sitten. You have medicine, everything what need. Okay. Sitten mennään nyt sitten. Mitä ihmeellistä. Jotain tablettia taas yllättäen. Why you take two back? You claim what? Claim what? And I say, take one, I take two. Hand back. Yes. This have 6. Yeah. Take one box. One box. And take one off. Tiedä taas kuka hypissä mitä hypissä. Mulla hypitään ihan eri asioita. Mulle puhutaan eri asioita kuin mukulalle. No, ehkä tää ei oo kaikkein paras puhetavaihtoehto. Mikoilleen niin näkyy kaikki. Olisiko mulla mustaa paitaa puhutaan? Ai ne sama juttu lähtöjen kanssa. Perussetti. You say take one box. One box. Kidney numb back. Small. Not big one. Take this one box. Okay.
Päivä 4. Vaimo pääsee pois sairaalasta. Kuitenkin lähtee hakemaan. Tässä nyt on vain sellainen ongelma, että mä aloin tuntea itteni aika kipeäksi eilen illalla. Mä oon tänään palellut näissä helteissä. Mä hikoilen kuin pieni sika. Mua koskee selkää, jalkaa, oikeastaan koko toinen puoli. Vetänyt kauhan kanssa parasetamooli. Pääsin ylös sängystä. Mä yritin päästä sairaalalle, että mä en tee onnettomuutta. Täytyy vielä olla hissuksi. Pää on sen verran junissa. Tossa nukuin. Ainakin yritin nukkua, mutta... Niin hemmetin kylmää, että... Paksu peitto ja... Vaatteet päällä sängyssä ja silti palailee. No, pääsee sairaalaan asti. Katsotaan mikä on fiilis. Menee taas huonommaksi, joku muu saa jolla kämpillä mä nukkuu. Tosi hissuksi. Nyt alkaa taas palelle, mutta ollaan sairaalalla. Koitetaan päästä sekuritän ohite ja sitten me päästäis aika lähelle niin osaston oveen. Mulla on vähän sellainen fiilis, että meikään ehkä pysty liikkumaan hirveästi. Joku muu sais varmaan ajaa kuitenkin vuosi. Vaikka nukkua takaisinpäin tuolta. Taisi meikäläinen menee nukkumaan vaimo sairaalapedille, mutta en tiedä kuinka helposti mut saa siitä herätetty. Päästiin järkkärien ohita. Ne muistaa kuitosen. Tässä pystyy kävelemään 100 metriä jotenkuta heittää vaimolla noin sen kuteet. Tuntuu vähän siltä, että toi selkä ja jalka ei kyllä nyt totta. Oi hyvä päivä. Jotenkin sai ihmeen kumman kautta ajettua vielä Jumboonista kylillä. Kai se on vetänyt niin paljon parasetamolia tänään, että mennään niin kauan parasetamolin voimalla, kunnes ei enää. Rouva hiero niskaa koko ajomatkan. Saattaa ehkä sekin pitää vähän edellä, mutta on ihan veto pois. Että jos käynyt klinikalla, toi selkä on täysin jumissa. Ei pysty, jos nytkin istuu tässä autossa toista tuntia, yrittää liikkua, ei tule mitään lähteä jalatelta. Olis käynyt ottamassa vaikka rentoutuspiikin persauksia, mutta se oli niin täynnä, että mä jaksan jäädä odottaa. Painuu kotiin ja... Jukkuu vähäksi aikaa. Saattaa pian olla, että meikäläinen ottaa päikkärit tässä autolossa. Jopa tihippa.
Missä me ollaan menossa? Vaimo pääs. Milloin? Toissa päivänä pois sairaalasta ja Kuitunen tuli sitten kipeäksi samana päivänä. 39 asteen kuumessa pari päivää. Ja kuten näkyy, hikoillaan edelleenkin, kun vähän enemmän kuin pieni sika. Ja nyt me ollaan viemässä tätä autoa, millä Kuitunen ajaa, niin taas kerran ilmastointihuoltoa. Tää nyt on, onks tää neljäs kerta, kun me viedään tää huoltoa ja mitäköhän toi rakas vaimo nyt säätää tuolla. No, sieltä tulee apina, isosisko apina ja apina, serkku apina. Yllättäen taas hakemassa valmis sapuska. Nyt menee jälleen kerran. Kyllä ajaminen niin nappiin tuolla noin, että kohta saadaan peruutettua kookokseen. Niin, missäs me ollaan? Kuitusen sairastuminen johtuu siitä, että tuo jalka pääsi tulehtumaan. Ja kroppa sitten päätti, että ei hyvä ja kuumeet päälle ja niin edespäin. Eli takaisin antibioottikuurille. Se niin kuin itse haava ei sinänsä nyt näytä mitenkään tulehtuneelta, mutta sitä kautta ilmeisesti jotain ylimääräistä sitten päästään kauniiseen kehoon ja taas noin mennään. Koko jalka turpos reiteen asti ja jalkapöytä on niin turvoksessa, että kenkiä ei saa jalkaan ja elämä on. Kuitenkin johtaa universumia edelleen. Ollaan hengissä. Ja niin edespäin. En tiedä. Jossain kohtaa mennyt. Mä oon pitkälti pyrkin olemaan pois plantaasihommista ja ainakin vähintään sellaisista, että toi haava pääsis kastumaan, likaantumaan. Siinä on koko ajan kuitenkin kaiken näköiset sidokset päällä. Se putsataan kuitenkin kerran kaksi päivässä, vähän riippuen tilanteesta. On kaikki mahdolliset suolaliuosvedet, vai mitä nää nyt on. Steriloisua. Mitäköhän täällä tapahtuu? Naapurit ottaa
palmu alas. Ja tota, on kuitenkin kaikki desinfiointiaineet ynnä muut käytössä ja niin edespäin. Ja jostain jotain on päässyt kaikesta huolimatta. En tiedä, että johtuuko tuleuksessa selkä prakas. Tuntuu sielläkin olevan jonkinnäköinen tulehdus. En tiedä. Istuminen on melkein kaikkein pahin. Aina kun istuu vähän aikaa, niin sitten ei mennä, jalat pysyy alla. Samaten oikein kunnolla mikään ei pysy sisällä kovin kauan, ei et puhuttais Norjaa isoon luuriin, mut se tulee tota, no, jos ei se on Norjaa isoon luuriin, niin tiedätte mistä päästä se tulee pihalla silleen 5 sekunnin päästä syömisestä. Joten tässä nyt ei oikein hirveesti ruoka maistunut tai mitä on maistunut, niin se nyt ei kauan pysy sisällä. Pääpiirteittäin perusmaanantai. Käydään heittämässä tää tonne huoltoon. Voima haluaisi käydä syömässä. Mullekin maistuisi ruoka kyllä, mutta et mä en uskalla syödä, kun me ollaan tuolla kylillä. Syökään sitten itse, jos haluaa syödä, mä voin syödä kotona. Tänään pitäisi tulla pari pakettia. Toinen niistä paketeista helpottaa tätä YouTube-videoiden tekemistä. Se on kameraan yksi pieni osa. Helpottaa kummasti hommia, erittäin yksinkertainen. Ja toinen on sitten tota, katsotaan, puhutaan siitä, saadaan vähän uusia ulottuvuuksia taas filmaamiseen. Kuulkaa, mun on pakko avata ikkunaa, tästä tulee, mä en tiedä, kokeillaan. Kokeillaan, tiedän. Ihan mielenkiinnosta, ei ole tullut vielä tätä kombinaatiota kokeiltu, että kuinka äänekäs tää on tällaisissa tilanteissa, mutta nyt ensimmäistä kertaa kokeillaan, että ajetaan autoa, ikkunat auki tällä kamera mikrofonikompolla, niin mä höpisin enempää. Menee hukkaa höpinät, jos on hirveä äänekästä, mutta saadaan kokeiltua tääkin tälleen niin kuin käytännössä. Siellä taustalla näyttäisi olevan auringon lasku. Nauttikaa kun voitte. Tultiin käymään jälleen vaimon siskon kämpillä. En tiedä syytä, ehkä johtuu siitä, etten kysynyt. Saattaa olla jotain tekemistä, että sisko taas kipeänä sen verran, että tai hirveästi kykenee ilmeisesti liikkumaan, sattuu jalkaan ja joka paikkaan ja niin edespäin.
Mä kävin moikkaamassa jo eilen. En mun tarvitse siellä nyt joka viikko käydä. Saati sitten joka päivä. Sitten mulla annettiin ymmärtää, että mulla on mennyt jonnekin muualle. Mulla ei mitään tietoa. Mä ajan kotivaatteessa. Rikkinäiset kollegat jalassa ja väärän värinen teepaita. Tän filmin voi varmaan löydä nyt sitten lukkoa tähän kohtaan. Jatketaan taas seuraavilla toilailuilla. Kuumeet on selätetty. Jalka nyt on turvuksessa. Siinä on tulehdus päällä. Tuntuu menevän parempaan suuntaan. Annettiin kivoja nappuloita. En ole syönyt tämän päivän kaikkia nappuloita. Niitä kivoja nappuloita siis. Antibiootit nyt menee joka päivä kuitenkin. Mä yritän näistä kivoista nappuloista aina välillisesti pysyy vähän kauempana. Niitä on joutunut elämäaikana syömään niin paljon, että niistäkin semmonen pieni vierottautuminen silloin tällöin tekee ihan hyvää. Lähinnä saa nukuttua, niin siinä vaiheessa ehkä aamulla, jos haluaa tehdä jotain. Seurataan nyt jollain vointia, että jos se nyt ei tossa ihan parin päivän sisään taas lähde menempään parempaan suuntaan, sit se on taas sairaalareissu. Mä en ole ikinä tykännyt sairaaloista, enkä tykkää edelleenkään. Siinä lähti toisen vaimon siskon mies. Ilmeisesti pullohakureissulla. Ja niin, sairaala. Ei mua lääkärit pelota, älkää sitä ajatelko, ei mua piikit pelota, ei mua operoinnit pelota, mutta mä en vaan pidä sairaaloissa. Niissä on vietetty aikaa itse niin paljon tosiaan, että ei sinne vitti mennä, jos ei ole pääkainalussa tyyppisestä tilanteesta kyse. Tai tässä tapauksessa jalan menettäminen. Joten. Niin, joo, no. Tää on se, että jos joutuis sairaalaan, No joo, ei se nyt sinänsä syy oo, mutta että jos sut laitetaan tiputukseen ja koneisiin kiinni, niin kun nää ei oo täällä sellaisia, että sä pääset niistä kovin helposti irti, niin täällä on semmonen ajatus, että kaikki paskantaa housuihinsa, elikkä vaippoihin, ja en vielä ajatellut tässä iässä alentua siihen, että paskannan vaippoihin, ja sitten joku vaihtaa niitä. Jos jossain elämänvaiheessa joutuu paskantamaan vaippoihin, niin sitten ollaan toivottavasti 90-vuotiaita ja vähintäänkin neliraaja halvaantuneet. Tiedoksi kaikille, että jos sellainen tilanne tulee joskus, niin äänestäkää eutanasian puolesta. Mutta me toivottavasti palaamme taas tässä piakkoin. Päästään eteenpäin taas elämässä. Tää on tätä perinteistä, että jotenkin pääsee käyntiin, niin sitten aina tapahtuu jotain. Tässä nyt oli taas eka toinen sairaala, sitten toinen oli kipeänä, mutta onneksi nyt ei joutunut sairaalaan, että lääkäri totesi, että
Mennään nyt antibiooteilla taas. Vaikkakin. Tässä nyt jostain kumman syystä, kun iso valkoihoinen, isoluinen kaveri, sitten kun sä oot haavan ja se tulehtuu, niin täällä ensimmäiseksi aletaan kyselemään, että onko sulla diabetes. Onko se testattu? Silleen, että sehän ei ole mitenkään mahdotonta, niin kuin, että sä oot infektion haavan ja se tekee tollas noin. Että se on niin kuin automaattisesti aletaan kyselemään diabeteksen perää, joo, ja se on testailtu tässä vuosien saatossa jonkin taso sukuvika kait, mutta mistä minä tiedän, jos se 10-9 on eikä se sukuvika niin me palaamme jälleen jossain vaiheessa, niin ottaa sitten tosiaan nopeasti seuraaviin säälinkeihin.